Hei, mä oon Juusto. Vittu, mä oon ainut homo-viidakkoeläin ja siksi kai kaikki janoaa mun persettä. Me ollaan koettu Riitan kanssa uskomattomia seikkailuja ja nyt me etsitään omaa pakoa. Oh my god! Laivalla kyllä tapettiin paljon. Roistot etsivät tilaisuutta napata vaavikan ja sinä etsit tassista. Poliisi pitää kakasta siis se vittu. Aikuinen huora on lähempänä persettä kuin kahvin ketin välillä. Oot sä joku kolmi? Olen vittu koeläin. Ai ses. Jos haluat runkaa, näytä temppus. Kävimme kalaa. Kato mitä me saatiin. Täältä löytyy paskaa. Tissi. Teidän pitää kustaa. Kinapaskasta on miljonääri Viljami Kroisos on luvannut 1 000 000 palkkion lapsen paskojalle. Lämmin tervehdys teille se. Hanki aina mahdollisimman tasainen riski. Heli! Vauhtia, kiirehtikää! Odotin vuosikaudet tilaisuutta leikata pojan tyttäreni tussun. Ja missähän tyttärä on, herra Kraisas? Tyttäreni on hyvin eläväinen, mutta silti yhä vauva. Kullista herru, niin hyvää puuta. Käy siihen, uljas käväisen internetissä. Täällä täytyy olla tissi kuva sinusta. Ja löytyi. Sehän on sinäläimen paskassa. Sinne vaan!